Kaikki alkoi hyisenä joulukuisena iltana. Oulu, sightseeing for tourists and people, otto 1. Lähikuvuoti sinne tuossa. Näettekö? Mikä tuo? Tuolla. Se on tonttu. Ei oo tosi. Aika mysteeri. Perra. Tuossa se meni. Näytti yhä enemmän siltä, että tarkoituksenani olisi paljastaa koko maailmalle, että vierailijat ovat täällä. Totuus on tuolla sisällä. Tästä alkaa suuri kadonneen tontun metsästys.